Perheen luo Nurmijärvi. Heidän tehtävänsä on auttaa matkoitaan purkamaan ylimääräistä energiaa, jotta hänen koulunkäyntissä sujuisi paremmin. Duutsarit rohkaisevat poikaa purkamaan luovaa hulluuttaan uusilla tavoilla. Moi. Moi. Mitä? Mitä? Miksi sä tulit hakee? Miksi sä tulit hakee? Miksi sä tulit tänne? Miksi sä tulit tänne? Hei! Tuu sen pois täältä, hei! Onks tahtonut papukaija? Tuu nyt tänne, no oikeesti, hei, anteeksi tää on tosi paljon. Moro. Nyt mennään kotia sitten. Moro. Mitä kuuluu? Tuu nyt pois, aina saa käydä hävettä. No niin, hei, tosi paljon nää. No niin, Matti, nyt mennään sitten. Nyt oikeesti loppuu tuo. Nyt oikeesti loppuu töitä. Perheen isällä Kaarlolla on samanlainen huumorintaju kuin pojillaan, joten myös hän haluaa mukaan piilokamerajekkujen kuvauksiin. Kukahan toi voit olla? Se on iskä. Mä näin sen tuollaiset nakkisormet. Huijattaisiko jotain muuta välillä? Joo, huijataan naapureita. Hyvä idea. Pistetään niiden salaseinään pommit. Mut sit teidän täytyy olla hiljaa, Joo, muuten se me källi ei ollaan. onnistu. Siis mun toinen nimi on Hiljainen. Oho. Nyt mennään källitään vähän naapureita. Otetaan pommiryhmä kolmannella. 1, 2, 3. Pommiryhmä! Poliisi, tarvitaan apua! Tulkaa auttamaan! Tulkaa nopeasti! Tarvitaan apua! Tulkaa nopeasti auttamaan! Täällä on pommi! Tulkaa äkkiä auttamaan ennen kuin tää räjähtää täällä! Mitä mä voin tehdä? Nopeasti tuutte auttamaan, pitää kiinni näistä! En minä uskalla. Räjähtää koko talo, ei kukaan ole pitämässä kiinni! Mitä sitten? Räjähtäkö? Terve! Pennanen Nurmijärven poliisista, terve. Ensimmäinen. Onko äiti tai isä paikalla? Käydään katsomaan. On epäily, että teillä on pommi teidän roskiksi. Pitäkää asukkaita näyttää vaan, missä roskiin on. Ei piharoski. Piharoskis pitää tulla näyttämään. Ei oo mitään hätää, sieltä on lisää yksiköitä tulossa. Täällä epäillään, että täällä on räjähteitä. Täällä on jotain. Voitko tulla auttaa mua hetkeksi? Mä oon poliisista, Nurmijärven poliisista Pennanen. Voisit sä tulla auttaa? Pidä tästä kiinni, ettei putoa tonne roskikseen. Älä vaan päästä irti. Odota siinä. Voiko sieltä tulla vielä lisää porukkaa auttamaan? Terve! Täällä tapahtuu. Tää oli piilokamera. Päivää. Mitä kuuluu? Joo, Voi päästää irti, ei siinä oo mitään. Ei tässä ollut mitään. Mitä sä ajattelit, että sinun saat tehdä pidennään? En mä tiedä, mä ajattelin vaan, että tää on joku ihme juttu mun. No mutta vähän tällä lailla maanantai-aamu on tämmönen pieni jännä tilanne, että... No on se ihan kiva nähdä teidät livenä. Moi! No niin, hyvä jakso tontistuu. Tässä on selvinnyt kuitenkin sellaista, että Maxilla on vähän koulussa liikaa energiaa ja sitten vähän sattuu ja tapahtuu. Ja mä luulen, että onko naapurista tietää ne aika hyvin. Isä on niinku poikansa ja poika on niinku isänsä. On tosiaan niinku itse olisi yhtäkkiä 20 vuotta nuorempi. Tuolla menisi samalla lailla. Maxilla riittää intoa ja energiaa, joten duutsarit päättävät testata hänen rajojaan siirtymällä astetta vaikeampiin temppuihin. Max joutuu tähän asti suurimman haasteensa eteen. Onks
tuntunut siltä, että olisi ikkunastakin voi jostain muualta korkealla. Ois se ihan hauskaa. Myös päästä kokeilemaan, miltä tuntuisi olla oikeasti tuntmies. Eli tuosta ottaa tikkaalle ja sen jälkeen niin saat nauttia vaan ilmalennosta. Nyt ei muuta kuin suoritetaan temppu. Tää on kyllä hallusta. Muista vaan kattoo hoopeta silmiin ja sit vaan kaadut sieltä. Kuinka paljon jännittää? 100% 100. Eli tästä kun lähtee, mä pidän susta kiinni. Onko sulla jalat siinä kunnolla? On. Sä pidä jalat siinä koko aika. Luota mun käsiin, mä pidän susta kiinni. Eli tästä kun meet, niin pidät kädet jännitettyä. Nyt pelottaa. Joo. Pidät kädet jännitettyä. Ihan suoraan. maahan. Kuuntele nyt mitä HP sanoo. Pidä kädet niin koukussa, että jos mä työnnän sua, niin sä lähdet kaatumaan taakse. Noin. Ja sitten vaan annat kaatua. Muista, katot mua koko aika, niin sä tulet selälle sinne ja kaikki menee hyvin. Okei? Okay? Mä luulen, että mä delon. Et selaa. Tää menee äärimmäisen hyvin. Onko kaikki valmista siellä alhaalla? Kyllä. Noniin, sitten lähtee. Pelottaa. Mä en ehkä uskalla. Älä kato muista. Mä en uskalla hypätä. Mä tiedän, että sä pystyt tähän. Mä tiedän, että sä pystyt. Kato mua. Tää menee hyvin. Noniin. Sitten mennään. Ootko valmis? Oot valmis. 3, 2, 1. Meidän perheessä on totuttu tekemään kaikenlaista. Sellaista, että pojat oppii siihen, että ei tarvitse pelätä uusia asioita eikä sitä edes vähän sattuu. Ja musta sillä on niinku sellainen pedagoginenkin osuus sillä, että tehdään tällaisia asioita. Että oppii sen, että elämässä tulee välillä ruhjeita ja jos ei tuu, niin sitten ei mennä tarpeeksi lujaa. Isälle täydet pisteet, että se oli pienimmäistäkin heittämässä tuolta lasillisen paljon. Älä nyt sitä heitä. Maksin ja Juliuksen isä Kaarlo on yksinhuoltaja. Koska perheessä ei ole naista, Jarppi päättää tuoda taloon yllätysvieraan. Iltaa! Nyt on tuttu ääni. Mä oon kuule Kaarlo Kullatalo, tupa vaan emäntää, että... Ehkä vähän kaipaisi tällaista. Sekö olla hiljaa? Nainen voisi tulla vähän pitää jööjä tänne taloon, Jarppiinan tekemän herkullisen iltapalan jälkeen on iltasadun aika. Sitten tuli päätön mies, jolla oli akvaario päällä. Sen nimi taisi olla Kaarlo. Jarppiinalla ja Kaarlolla oli kyllä hetkensä. Kyllä mä sanoisin, että Kaarlo alkoi vähän kiinnostamaan. Moikka! Moi moi! Eka päivä on takana nyt ja Ipanat odotti sitä nyt tästä varmaan 2 kuukautta. Ne on laskeskellut päiviä, koska se tulee se päivä, että päästään kuvailemaan. Ja nyt sitä on eka päivä kuvattu ja se oli ihan törkeän makea päivä. Ilolla kyllä odottaa niinku huomistakin. Ei siinä mitään, mutta eiköhän me niille vielä keksitä jotain. Dudesonit ovat tutustuneet Lajusten perheeseen perin pohjin. Huomenna he ottavat määräysvallan talossa. Ja kaikki tulee muuttumaan.